entiset lupaukset Pro Corner, Oskari Setänen, Turun Palloseura. Tervetuloa lupausten matkaan. Kiitos, kiitos. Lähdetään kypärästä liikkeelle, sulla on kahta erilaista. Joo, siinä on tässä on viime kauden hattu niin sanotusti. Siinä on toi alusta saakka ollut ekasta maskista, minkä on saanut, niin Oskar de la Hoya. Mun Moisosen Ari, aikanaan Lukos oli veskarikoutsina, niin sanoi mua de la Hoyaksi aina. Ja kerran joululahjaksi tilasi mulle aahan maski, missä oli Oskar de la Hoya maalaukset, ja sanoi, että nyt on niin hyvä duunia tehty, että saatiin sellaista, se on jäänyt siitä sitten niin kuin kaikkiin maskeihin oikeastaan. Sitten on vähän perus tällaista Tepsin logoa tuolla ja vähän jotain salamaa. Ja tässä ei nyt oikein muuta ideaa ollut. Tässä oli tätä de la Hoyaa ja TPS, ja sitten siellä on de la Hoya taas ja tuli Pekka asiassa. Se on ihan yleisesti tällainen mun lempinimi ja Instagram-nimimerkki myös. Tällä on vielä pelailtu toistaiseksi ja toinen maski, uusi, on tässä, eli sisään ajossa. Siinä on aika perus TPS-logo, vähän Turku-merkkiä ja 3/4, ja sitten täällä puolella tällainen ihan siisti de la Hoya kuva ja musta häkki tämän kauden ihan uusi juttu. Mun mielestä tällainen mä tykkäsin, tai muutamakin viime kauden tykännyt noista esimerkiksi Mike Smithin kamoista. Sillä on ollut mustaa häkkiä, niin mun mielestä taisi sanoakin sille Wall-äijälle, että jos sais vähän jotain sen tyyppistä. Joo. Mike Smith-tyyppistä, niin mun mielestä tää on ihan onnistunut, että saa vielä sisään ajettua, niin sit pääsee käyttää peleissä. Sielläkin jo näkyy, että on vähän poskista kavennettu, että onko joku viikonlopun jälkeen sitten ollut vähän posket pullollaan, että on tarvinnut kaventaa. Ihan hyvä näin, että nythän on alkukausi. Se on alkukausi, niin sanotaan, että keväällä on sitten vähän väljempi. Miten noitten häkkien kanssa, niin onko sulla ollut aina ihan minkä tahansa värisiä häkkejä? Vai oot sä huomannut mitään eroa? Kun jotkut sanoo, että valkoinen on parempi, jotkut tykkää sit mustasta, että näkee helpommin. Mulla oli aina ennen tää hopea, tätä mä tykkäsin käyttää. Mun mielestä ei vaikuttanut näkyvyyteen mitenkään. Nyt kun tuli tää musta, niin huomasin, että eka oli jäällä. Vähän kun kiinnitti siihen huomioon tai rupesi miettimään sitä, niin sen huomasi alkuun, mutta sitten treenien edetessä ja muutama kerran kun sitä käytti, niin senkin niinku unohti. Mutta varmaan on kyllä ihan pointti, että saattaa niinku toi väri vaikuttaa tuon näkyvyyteen. Joo. Sitten CSM E-Flex 3 ilmeisesti. Joo. Koko setti, patjat ja hanskat. On, joo. Patjat otin täksi kaudeksi ihan tällaiset All Blackit, että oli toi. Sitä rupesin vähän tuossa viime kaudella niinku mauskuttelemaan niin sanotusti mielessäni. Kattelin vähän Crawfordin kamoja ja Mike Smithin kamoja ja tällaisia, että olisi aika siistit noin mustat. Ja vähän epäröi siinä sitten, että uskaltaako tällaista vetästä tämmöistä, mutta ei, hyvin onnistuu, on tykännyt ja siistin näköiset mun mielestä. Vähän takana on valkoista, että saa hiukan sellaista syvyyttä. Mun mielestä sekin ihan siistiä. Tuli Pekka tekstii sielläkin, että ne on kaikissa, koko setissä on nyt Tuli Pekkaa. Ja ei, aika perus mun mielestä nämä speksit on aika perus, että on toi kaksi breikkiä ja ei mitään sen kummallisempaa. Ja sulla on täällä ihan Nää on Canada Pro. Ja tulee, me ollaan tehty tästä tämmöstä pientä tutkimusta, niin sitä uutta matskua, en tiedä, ootko testannut sitä semmoista liukuvampaa? En, mutta mun mielestä Karlehdot taisi tulla. Joo, sitä ei saakaan Canada Pro. Ei saakaan, joo, mutta hän sanoi, hänet taisi tulla sitten just ne Kiinan versiot, niin se otti sellaiset. Ainakin sanoi silloin, että tuntui ihan hyvältä. Ei ollut kyllä itse silleen mielessä vaihtaa. Mun mielestä näissä ei ollut ihan niin kuin toimivat tää ihan perusnahka. Miten teidän seuran puolesta? Saatteko te ihan itse tuon väripalatin, että mustaa valkoista varmaan pitää olla, mutta saatte päättää, miten menee? Saa päättää ihan itse, että miten menee, mutta mustaa ja valkoista just. Toki se sitten vaikuttaa aika paljon. Meillä on ne isot terveystalon mainokset. Niin, että ne tulee vielä sitten tuohon. Niin, että mullakin oli hyvä täksi kaudeksi, että saatiin ne mainokset sublittu silleen, että saatiin nehän normaalisti meillä on ollut valkoinen pohja, musta teksti, niin saatiin käännettyä ne värit. Okay. Musta teksti ja valkoinen pohja, niin se ei sitten tätä kokonaisuutta ihan niin paljon haitannut. Ihan hyvät nekin, että
Oliks toi heti eka, kun tuli niin piru nätti setti? Että kyllä mua vähän jännitti se, että miten sitten ne mainokset. Keskusteltiin vähän meidän huoltajan kanssa. Se sanoi, että kyllä tällainen onnistuu ja saatiin hoidettu. No sehän on piru nätti. Niin saat ton aika klassinen look, jos miettii. Ja katsotaan sitten hanskoja tosta. Joo. Elikkä nekin on aika, no siinä on nyt tää mainos, se on päässyt vähän haalentuu, mutta se ei tee se mitään. Kirkkaassa valossa pelaa. Joo, se on ei tääkin ole ihan tää E-Flexin kolmonen, hanska tuli Pekkaa vähän sielläkin. Ja ei mun mielestä aivan perus spekseillä kaikki, et ei oo kädesiä muutettu eikä mitään muutakaan. Mulla on kilvel ollut nyt aika se ja sama, että mikä laittaa siinä kädessä, ettei. Ei oo sen enempää ollut siitä. Hyvä hanska mun mielestä. Ja sitten tää rällä. Koko musta valkoista pussia, se oli ainut, että mikä saadaan vähän jotain väriä siihen. Ja tuli Pekkaa ja vähän mä oon tykännyt tästä hanskasta. Mun mielestä ihan tällä, ei tupla pussilla, vaan tää perus. Mut tuli ekaa kertaa viime kauden puolisvälistä tää E-Flexin kolmonen. Ne oli ilmeisesti vähän isontanut tätä pussia. Ja mun mielestä toimii tosi hyvin, että ei päästä läpi eikä mitään muutakaan. Et tosi tyytyväinen, yksi parhaista hanskoista, mitä mulla on ollut. Ehkä mun mielestä CCM-kamoista, niin tää hanska on yksi sellainen, mistä tykkää. Favorite. Joo, tosi hyvä. Treenaatko ja pelaatko eri paksusella? Ei, mä pelaan ihan samalla. Mulla oli aikanaan Lukossa, kun oli Bryanssi-setti, niin mulla oli niitä harjoitushanskoja, oli niitä niinku tuplavahvikkeella. Mutta se on vähän ihan tottumiskysymys. Silloin mä olin tottunut siihen, että sitä ei sitten reeneissä paljon kiinni laitettu. Että se oli vähän sellainen jäykkä, että sen kanssa blokkailtiin sitten vaan. Mutta kyllä sekin ihan toimiva homma on, kun siihen tottuu. Mutta nyt toistaiseksi niin Tepsis vetänyt ihan samalla hanskalla niin reeneissä ja peleissä. Ja yleensä muutama 2-3 hanskaa sitten menee kaudessa. Sit vaihtelee jossain kohtaa, kun rupeaa tuntua siltä, että rupeaa päästään läpi tai löystyy tai jotain. Et sellaisella mennä. Jees, sitten otetaan Oskarin kanssa lupausten 5 nopeeta. Ensimmäisenä, ja sun pitää aina perustella näin. Okay. Ensimmäisenä, Eura vai Aura? Eura ehdottomasti, koska kotipaikka. Sitten löytyy lukkotaustaa, niin Roloson vai Draper? Roloson, koska sain Rolosonilta joskus pelin jälkeen sellaisen IS-tähden, missä oli jotain saippua vettä sisällä. Jäänyt hyvin mieleen sen takia. Okei, aika siisti. Mitäs vapaa-ajan, leffa vai TV-sarja? TV-sarja. Ehdottomasti ollut koska Game of Thrones. Todella koukus. Okei, sä oot sitä aina venannut. Joo, ja nyt sain just niin lopeteltu, sain valmiiksi sen. Mutta oli kyllä kaiken odotteluarvoinen. Täällä puoli jokkeä vai tois puoli jokkeä? Täällä puoli jokkeä, koska taidan itse asua täällä puoli jokkeä. Taidat asua. Viimeisenä vielä klassikko torjujista, Brodeur vai Hasek? Brodeur, koska päällikkö. Martin Brodeur, first of all, this is a great honor. So in the first place, in the beginning of the 90s, we started play goal. Mostly because of you. Oh, well, thank you. Yeah, we had it was a good start of my career in the early 90s. So I got drafted in 1990 and started my career in the NHL in 93-94. So. Okay, so now after the playing career, what have you been up to? I work in the front office of the St. Louis Blues. So we're just doing a lot of different things. I'm assistant general manager, so I'm going through, make up of the team, scouting, doing a lot of different things. Okay. For this season, you got a young, talented Finnish goalie, Ville Husso. How do you see he's playing? Yeah, he had a great training camp. It's his first time in North America, so it'll be a little bit of adjustment for him to figure out how to play in North America. But he had a great camp, and he's doing well right now, so he's going to be a big part of our future. Jees, jatketaan vähän sitten Oskarin kamojen kanssa ja VH-luistimet näyttäisi olevan siellä. Joo. Koukussa. Ekaa kertaa nyt täksi kaudeksi otin. Ennen pelannut Bauerilla pääosin. Oli aika paljon ongelmia
niinku istuvuuden kanssa jalka, että tota, ei ollut sinänsä tota, huono luisti, mikä oli viime vuonnahan tuli se, vai muutama vuosi sitten se, otettiin ne muovit pois. Yeah. Et oli kyllä ihan kevyt luistin ja silleen, että eipä siinä sen isompaa ongelmaa ollut, mutta tosi mun mielestä kova jalka ja ei oikein istunut, oli aika epämukava. Niin nyt kun tuli kesällä tää VH-luistin, niin ei ole kyllä paljon tarvinnut mitään erikseen, mitään lisäläskejä nilkois käyttää eikä mitään. Et tosi hyvä istuvuus ja tosi niin kuin jämäkkä luistin. Et voin kyllä ihan ilman tota, mitä oman tunnon tuskin suositella kaikille muillekin näitä VH-luistimia. Tosi hyvät mun mielestä. Et varmaan paras luisti, mitä mulla on ikinä ollut. Sitten näkyy tuolta muuta. Onkin sit CSM-panssarit ja kaalasuojahousut. Mut sit on Brianit siellä, lisäpolvarit. Tää on niinku ollut ikuinen riasa, mitä kaikki on, niin kerro sun lisäpolvariratkaisusta. Mun lisäpolvariratkaisu on nää Briansin Model Old School, en tiedä mitkä nää on. Todella vanhan liiton Briansit. Entinen maalivahtikollegani Teemu Lassila oli niin ystävällinen, että antoi nää mulle, oliko sitten itselle jäänyt käyttämättä vai mitä oli, mutta tota, mulla oli aina ongelma se, että ei sopinut nää uudet, mitkä ei alkaa tuntu niin paksulta ja oli vähän epämukava käyttää, niin nää oli sopivan keposet ja taipuisat ja löysät ja kaikkea siihen suuntaan, että tota, mä oon nyt pelannut näillä, tää on kolmas kausi ja ellei joku valmistaja tee jotain läpimurtoa, niin tuu varmaan pelaa aika kauan vielä jatkossakin näillä. Hyvät pelit. No nyt ollaan käyty Oskari Setäsen 2017 varustesettiä, mut mites sun ihan eka setti tai semmonen ikimuistosin ehkä varustesetti, mikä on jäänyt mieleen? Ihan ensimmäinen setti paneelien raikkaasta, kun on päässyt maalis kokeilemaan, niin tota, se oli sellainen kiertävä setti, että sitä sit kaikki sai vähän niinku kokeilla ja oli tällainen joku, olisiko Koho Revolution tai joku tällainen sinivalkoinen vähän sellaista tota, noin jotain sinistä tai sininen pohja ja valkoista tai liekkiä siinä, että se oli se ensimmäinen. Felix Potvan tyyppinen, että ihan tota todella legendaarinen KH-setti. Oliko nailonia vielä? Oli. Nailonia, patjat ja tota, todella sellaiset muhkeet. Aika neljät, että siinä oli pelkästään se suora kaide, eipä muuta. Ja eka setti semmonen, minkä muistan, että on saanut niinku, milloin sit oikeesti ruvettu vähän pelaamaan niinku esittää maalivahtia, niin sain Reebokin 6K:t, mun mielestä joku tällainen valkosininen setti, että muistan, että niiden kanssa on koluttu ensimmäiset Pohjola-leirit ja tällaiset läpi, että tota, et ne oli sellaiset, että taisi olla vähän niinku ensimmäiset oikeasti patjat, mitkä oli, että muistan, että ne oli varmaan 3 tuumaa liian pitkät, että niillä mentiinkin sitten niin melkein oikeastaan tämän pituiseksi, että mikä mä nyt oon. Että tota, pienellä kasvuvaraa. Joo, kyllä, siinä oli aika paljon kasvuvaraa, mutta oli kyllä silloin, en mä tiedä, että oliko ne hyvät, mutta kyllä ne ainakin silloin toimii, että tota, ne on jäänyt hyvin mieleen. Joo. No niin, sitten ollaan lupasti haasteosiossa ja tota, maalivahdithan tunnetaan myös eurolaiset ilmeisesti hyvästä silmäkäsikoordinaatiosta. Ja nyt Oskari, sulla olisi 30 sekkaa aikaa. Ja tuolla Rolfi on virallinen valvoja ja sitten Rasmus tässä on virallinen ajanottaja. Niin tota, nyt pitäisi sitten jonglöörata ja temppuilusta Rofa jäävisti ihan vapaamielisen mukaan jakaa pisteitä. Eli temppuilu voi kalastella. Selvä, kiitos. Ja laitetaan vielä puhelin auki, niin helpottaa tätä Rasmuksen ajanottoa. Ja saat lähettää Rasse sitten Oskarin liikkeelle. Ootko valmis, Oskar? Mä oon valmis. NY. Tee nyt. Noin. Ihan vähän, ihan ok. Sit jos jongleeraa yhden käden tosta. Sit ottaa yhden pumpu. Molemmille käsiä. Ja sit pystyy joku kahden käden. Sehän onnistuu oikein hyvin. Siinä on kaikki temput, mitä löytyy. Kavissa. Kyllä. Yhdellä kädellä. Noin.
Loistavaa, loistavaa. Tämä oli ehkä luovin suoritus kaikista, mitä on ollut tähän asti. Totta niin, tommosen yläpellillä jo ennen vedetty. Yksikään maalivahti tässä sarjassa. En välttämättä. Aika fyysisellä yhden käden. En välttämättä pelaa muutama viikko. Että en tiedä, se on niin mä äänet tähän, mutta kuului aika kova. Joku rusahdus täällä olkapään takaa. Että siis tämähän tässä on heti niinku farkuti alassa. Hyvällä alkulämmöllä tietenkin. Rofa, hei. Kierroksi oli jonglööräs kierroksi. 21 kiekkaa. Ja pakko antaa 10 pistettä tästä temppuilusta ja luovasta ajattelutavasta. 10 pistettä. Yhteensä 31. Ei huono. Okei. Okay. Loistavaa. Kiitos. Kiitoksia Oskari. Ja kiitos. Toivotaan paljon hyviä koppeja ja tsemppiä kautta. Kiitos.